Terve, terve ja tervetuloa Uncharted 2:sta pelailemaan. They're coming with us, chapter numero 7. Tuo näyttämölle jälleen Elena Fisherin edellisen Uncharted, tai ensimmäisen Unchartedin, tämän naispääosan esittäjän. Hän on ilmeisestikin tämän sotilasjuntatyranni Lazarovitsin perässä paljastaakseen, että hän tosiaan on elossa eikä suinkaan ammuskelussa menehtynyt, niin kuin tiedotusvälineet ovat antaneet ymmärtää. Ja täällä kun ollaan puheissa siitä, että tarkoitus olisi löytää tämä Chintamani Stone, tämmöinen valtavan kokoinen jalokivi, joka on ilmeisesti Marco Pololta sitten jäänyt tuonne Shambhalaan. Ja jotain hän on sieltä tuonut niillä 14 laivallansa, joista sitten 13 tuhoutui siellä Borneossa, niin nyt ollaan sitten Tiibetissä ja tarkoituksena olisi täältä nyt sitten selvitä voittajana tämmöisistä aalloista. Me ollaan vessi käytössä. Ilmeisesti saatiin nyt, kun aloitettiin uusi tästä näin, niin saatiin vessihinkin täyret paukut, niin mikäs tässä pelaillessa? Sitten kun vielä osuisi noihin vihollisiin, niin se olisi vielä hienompaa. Näköjään nyt kun meillä on Elena, Chloe ja sitten vielä toi Jeff, niin näköjään luonnistuu hommat. Mutta jälleen kerran aarteiden etsintää harrastetaan myös tässäkin osassa. Ja niin kuin oon sanonut tähänkin asti, niin en varmastikaan niitä kaikkia tässä matkan varrella muista ottaa mukaan ne. Mutta ne mitkä muistan, niin otetaan kernaasti. Ja tässä on tosiaan tämmönen niin kuin pienoinen sisällissota täällä Tiibetissä menossa. Sitten Lazarovitsin miehet ovat syösseet tämmöisen sekasortuman kaupungin. Ja meidän on sitten tarkoitus täällä raunioiden keskellä yrittää selvitä eteenpäin. Täällä on yksi pyhäkkö, jossa ilmeisesti reitti sitten sinne Shambhalaan, niin sieltä olisi saatavilla. Ja sinne päin me koko ajan tässä suunnistetaan. Lazarovitsin miehet ahdistaa joka suunnalta. Täällä on nyt vissiinkin tällainen tulva iskeny. Pitää saada astilautoja näistä autoista, niin pistetään sinne vähän propaanitynnyriä. No, sehän lensi tonne. Otetaan toinen. Siinä oli hyvä tutoriaali siihen, että miten tätä... No, näköjään se aika hyvään paikkaan. Se ei ollutkaan niin hyvä paikka. Täällä on loputtomasti näitä propaanitynnyreitä. Meikäläisen pleikka kolmosen ohjaimessa, niin siinähän on semmonen fiba, että... Noniin, osus nyt siihen. Sitähän minäkin. Että se välillä lukittautuu tuohon eteenpäin asentoon, niin voi olla, että siinä joskus tulee astuttua vahingossa reunan yli, kun ei vielä olisi tarkoitus ehkä sitä tehdä. Oliko se meidän vessi täällä? En haluaisi millään luopua. On todella huono luopumaan asioista. Ihan voin tunnustaa tällaisen asian. Mutta se siitä paslesta. Tuleeko meille jo seuraavaksi sitten jo taas välien selvittelyä vihuaisten kanssa? No niin. Näyttäisi tulevan, joo. Taisin haukata vähän liian ison pala. Ei oo granaattejakaan, mitä ihmettä.
Te taas ihan kylmän rauhallisesti otetaan tätä ukkelia tästä tulevaksi. Noin. Pysyppä siinä paikallasi. Box! Siitä etuisesti sinut tiputetaan tonne. Sinä oot siinä. Nyt on pikkusen harmaata, mutta... Ei se haittaa, me juostaan tuonne! Noin, hienosti turvaan. Täältä päästään iskemään selustaan. Aivan upeasti! Ja tuohon, ja... Mitä et yhdestä vessistä tipahtanut? Ja sinäkin siinä! Noniin. Tables have turned! Tätä tuli oikein tommonen hirviä mörssäri vielä. Joo, vessiin ei tainnut jäädä niin paljon paukkuja, että kannattaisi. Joo, nämä tulitaistelut, niin nämä on kyllä välillä, näissä on tämmöisiä puzzle-elementtejä, että tosiaan, sä et siitä pääse, jos et sielläkin tietyllä lailla lähesty sitä, niin. Näin se on nähtävä. Ja aivan hirveästi ei olla kyllä saatu tutustua tuohon kapinaliikkeeseen, tai mikä nyt on vastarintaliike täällä ikinä vaikuttaakaan täällä tiibetiläisessä kaupungissa. Niin. Että se on melkein vaan noin Lazarovitsin solttupojat, joita me ollaan tässä saatu lähemmin tutustua. Ja nyt ollaan täällä. Tämä on se temppeli, jota me ollaan etsitty. Ja tuossa on toi liekki-symboli, niin se on se, mitä on etsitty. Se on se, mikä on tuossa meidän rituaalitikarissa, jota sitten toi Marco Polo tituleerasi, että on tämmönen niinku kultainen tiketti tuonne Shambhalaan. Okay, just what is it you're after anyway? See that symbol up there? It's called the Chintamani Stone. Nate? It's a massive raw sapphire. It's worth millions. So let me get ja this Elena, suoraselkäisenä journalistina. For a mythological gemstone? When you put it that way, ymmärtää että tommonen henkensä vaarantaminen vain tämmösen niin kuin jalokiven takia, niin se on. Stone itself isn't here. Hey, look at that. Se on tympeää ja typerää. Shambhala? Nate? Yeah, you know, Shangri-La. Can I have a word with you, darling? Kovasti ilmeisesti Neittikin tuota kuitenkin viihtyy ihan Elenan seurassa. Haluaisi vielä Neitoa jututtaa, mutta Chloe vetää toiseen suuntaan. This just doesn't add up, Nate. Lazarevich can't be after the money. He doesn't need it. Niin, Lazarovitsilla on kyllä aivan tarpeeksi rahaa ja miehiä, niin hänen ei tarvitse niitä miljoonia hommata, kun hän ottaa sen, minkä haluaa. Niin, Elena tosiaan tässä nyt selventää sitä, että miehellä on jotakin muita suunnitelmia tuon Shangri-Laan ja Chintamani Stonein varalle. Oi että, hopea lusikka salaisuus vai mikä aarre? Tuo nyt ikinä onkaan sitten, niin. Propaania täällä. Oi, aavistan pahaa. Tämä tulee olemaan vielä taistelu. Taisteluareena varmastikin tämä. No joo, mutta täällä on tämmönen puzzle, eli tämä pitää saada oikeaan asentoon tämä patsas, ja meillähän on täällä oikein kuvakin siitä. Niin.
nyt kun tästä katsotaan, niin kaikkia muita pitää liikuttaa paitsi tuota Atrainta, mikä tuossa on, niin eikö lähdetä liikuttelemaan? Hang on, I'm gonna get a closer tämä on niinku puzzle itsessänsä tämä, että miten sinne päästään. Ja tosi paljon kyllä tulee, siis edelleenkin täytyy oikein siihen erikseensä käyttää aikaa ja sanoa se, että kuinka paljon tästä tulee mieleen toi Tomb Raider 2, kun siinä kanssa ollaan Tiibetissä menossa ja tätä kuvastoa on aika semmoista niinku samantyyppistä. Noin, se on liikutettu ja plupsista leijaa. Siinä vissiin jo pikkusen neitillekin kuolema ääntä sieltä jo pistettiin tulemaan, mutta tosiaan kun vettä oli alla, niin siitäkin selvittiin. Minkäs me sitten mennään? Hup. Hup. Nice one. Thank you. Hei! Kyllä. Oi, oi, oi! Sitten vähän sitä kättä liikutetaan. Se on kyllä aina vähän niinku uskomatonta se, että paikalliset ei 400 vuoden aikana esimerkiksi niin ole. Eivät ole pystyneet näitä saloja ratkaisemaan. Että tämä pitää tällaisiin oikeisiin asentoihin laittaa nämä patsaat. Mutta nyt sen pitäisi olla oikeas asennus, jos ei aivan kaikki väärin mennyt. Sieltä aukeaa, onko tuo nyt sitten sitä Chintamani Stonea esittävä tämä osa tästä patsaasta, niin. What is it? Chloe, this isn't just a dagger. It's a key. Well, let's find out. Siellä on avaimen lukko. Pretty creepy, but. Patsassa. Patsaan vatsassa on tommonen ammottava suu ja sieltä saadaan rituaali tikaria kääntämällä homma pelittämään. Joo ja tuo kanssa, että täällä on niinkun tommonen jorpakko tuolla alhaalla ja sitä ei oo huomattu, että siellä on tollanen ovi. Toki, kun tämäkin on kuitenkin tällainen niin pyhä paikka selkeästi paikallisille, niin. Ladies first. If you say so. Niin, ei sitä nyt voi mennä tämmösiä vesialtaita tyhjentämään kautta sitten varsinkaan mitään tällaisia kivipaaseja täältä kaivelemaan auki, että. Mutta täällä melkoinen katakombi ja siellä on jos jonkinlaista kuvastoa edelleenkin niin kuin suorastaan surettaa sitä, että kuinka hienosti nämä on tehty nämä kaikki taustat tänne ja me vaan juostaan niitten ohitte sen suuremmitta kommervenkeitä. Että pitäisi jäädä ihastelemaan suorastaan, kun on niin hyvin tehtyjä. It's like some kind of tree. Siis tuonne pääsee. Tuosta tietenkin. No niin, Chloe näytti tietä. Että näin se homma etenee. Tuolla on jotakin hienoa. Tämä ansa. Okei, totta kai pitää olla. Olla tuota.
Tämmönen piikkiansa. Hei, mihin se meni se granaatti? Räjäytin itteni. Joo. Siis tosiaan, tarkoitus on tonne heittää granaatti tonne rattaiden väliin. Se ilmeisesti nyt lensi johonkin ihan mikä sattuu. Get the hell out of here. Life is still flashing before me. Tulikohan se aarren mukaan? Kyllä kai se tuli. Ja vaikka ei tullutkaan, niin ei silläkään niin. Come on, follow me. Niin väliä. I'm hungry. Sekin vielä. Ui. Nyt on tyylikäs. Täällä tosiaan saa jälleen kerran puzzle-elementtejä harrastaa. Laitetaan vähän niinku... Laitetaan aktivoiden. Satoja vuosia vanhat mekanismit. Onkohan se Marco Polo ollut täällä tuota, siellä Shangri-Laassa ja sitten se Kublai Khani, niin se on näyttänyt sitten hänelle, että miten nämä kaikki mekanismit toimii. Ja antanut sitten ton rituaaliveitsen hänelle mukaan, vai mitä ihmettä? One down, two to go. Oi että, ja tää on kyllä yksi parhaista kohdista tässä pelissä jo ihan. Päästään lähes Assassin's Creed-mäisiin kiipeilysessioihin, kun tuota Nathan Drake lähtee apina hommiin taas. Ja niin kuin Assassin's Creedissäkin, niin tässäkin tuota, kun tarpeeksi korkealle kiipeää, niin rupeaa ihan oikeasti vähän niin kuin voimaan pahoin sen puolesta, että nyt ollaan todella korkealla. Sieltä aukeaa silmämekanismi. Kyllä on niin huikaaseva valo, että hyvä kun PlayStation pystyy sitä edes käsittelemään. Joo, ja peilit oikeaan asentoon, se on... Ui, mikä tuolla vilikahti! Tämä oli selkeämpi. Treasure! There's more reflectors up here. Chloe! Yeah. Adjust the other reflector! On hyvä, että meillä on apukäsiä, niin saadaan sitten... Minkä ihmeen takia tämä halusi hypätä tänne reunalle? Halusin sen sijaan heijastaa tuonne valoa. Saadaan taas yksi mekanismi. Mekanismi käynnistymään. Mitäs sitten? No niin. Eli ilmeisestikin vielä yksi tuollainen veitsenterä alas, niin... Sehän on ihan saman näköinen kuin toi on toi meidän rituaalipuukko, niin... Saman näköinen on myös tämä ornamentti tässä. Samantyyppistä reittiä kivutaan. Mutta nyt vaan pitää tämä silmä avata. Ai ai, olisikin ollut liian helppoa. Now how am I gonna get that eye open? No.
Ei auta muuta kuin meillä on tätä kättä pidempää tässä. Niin... Ja nyt on muuten. Katsokaa ja ihmetelkää. Olisitteko huomannut? Tätä ei kyllä todellakaan voi. Jos ei tiedä, niin ei voi huomata. Ei varmasti ole kukaan löytänyt itse tuota. Tai no, voi se olla, että jos sattumalta on... Sattumalta on homma. On tuota... Osunut silmä oikeaan paikkaan, niin... Kyllä ehkä sitten. Good, that's it. I did it. Johan oli pasle, ja kyllä... Se on, vaikka tämä on niin siis ihan niin kuin ytimeltään tämä Uncharted, niin tämä on kovaksi keitetty tämmöinen niin kuin toimintaseikkailu, kolmannen persoonan räiskintä suurilta osin, niin kun oikeasti vertaatte siihen ensimmäiseen Unchartediin, niin onhan tämä rytmitys nyt aivan huomattavasti parempaa sillä lailla, että on justin tämmöistä suvantovaihetta, että muutamia pasleja ja tuota niin edespäin. Niin. Sitten kun tulee seuraava toimintakohtaus, niin sitten se tuntuu paljon makeammalta kuin se, että koko ajan olisi sellaista tykitystä, niin siihenkin turtuu. Ja sitten kun tietysti niiden toimintakohtauksien pitää olla toinen toistaan tiukempia, semmoisia niin kuin viimeisen päälle tehokkaita tykityksiä, niin... No miten sinne nyt pääsee? Tällä lailla. Tällä viisiin. Ja aina vaan löytyy veitsen asetuspaikkoja. Wow. That's amazing. Aina vaan ihmetyttää, että minkälaisia hienoja mekanismeja sitä on 1600-luvulta luvulla osattu tehdä. Ja se on kans ihmeellistä, että Nathan Drake tuntee näin hyvin niin kuin tämän Tiibetin tai tämän Himalajan vuoriston nämä pinnan muodot ihan tuosta nuo vaan. Mutta totta kai, se on. Ei tämä seikkailu menisi eteenpäin, ellei tässä näitä selvitettäisiin näitä pasleja. Ja kyllähän nämä on niinku Tomb Raider ja Indiana Jones, National Treasureit ja kaikki nämä tällaiset, niin kyllähän siinä samanmoista menoa ja meininkiä on. Ja jos oikeasti on ollut tarkkana tässä ja yhtään niin kuin muistaa, että miten hommat meni Uncharted 1:ssä, niin tuossakin oli pitkiä käytäviä semmosia, missä ei oikeastaan tehty yhtään mitään, niin sitten voi melkein jo ajatella, että no joo, että mitenkäs se nyt tuleekaan menemään, että tullaanko tätä samaa reittiä takaisin sitten ammuskellen. Oi! Valitettavasti he huomasivat. On mahdollisuus tästä ilman taistelua selvitä. Aivan komiasti onnistuu. Ui, kuka sieltä tulee? I see him. Aivan komiasti homma hoituu. Sieltä seuraava. Niin vaan vastapallo. Hienosti. Joo, se oli mossimies. Oletko sinäkin mossimies? Oliko sä fallimies? Sainko yhdellä granaatilla kummakki? Pitäisikö ottaa tosta? Ui ui ui! Pitäisikö
tarkoitusta ottaa mossi käyttöön. Ilmeisesti Chloe hoiti sitten noi kaikki viholliset, mitä tuolla jäi tuonne taustalle. Näin se on nähtävä. Kun kerran neitokainen tänne pääsi noin ovelasta. Törppä! Siinä teille. Muha! Ui! Mikä sieltä tulee? Ei, nyt on kuolema lähellä. Joo, ei onnistunut. Joo, tuossa ei ehkä kannata ihan soitellen sotaan mennä. Selkeästi näyttää, että tuolta tulee sellainen mörkö, että mun heittää tosta vähän hivuttaa ensin. Sehän löysi kuin leppäkeihäs. Tulee rynnimällä paras sitten tässä vaiheessa. No ja todellakin otetaan täältä granaatit täyteen ja homma jatkuu. Ai. Aika hyvin. Oi oi oi, Riot Shield mies. Täytyy katsoa tarkasti. Missä se on? Siinä. Ole hyvä. Hyvä Chloe, pidäpä siinä. Mies maalattuna. Niin, nyt ei oo enää noita, valitettavasti noita granaatteja. Ei se mitään, kun meillä on mossi. Voidaan tästä nurkan takaa ihan puoli huolimattomasti tykitellä menemään, niin kyllä onnistuu. Mutta onko täällä nyt mossia meille lisää paukkuja? Tämä rupeaa käymään vähän vähin. Onko tässä pakko nyt AK-47 sitten turvautua kuitenkin? I don't like it. Suojaan! Oliko siellä vielä ukkoa? Ei tainnut olla enempää. Siitä on saanut lisää mossia. Joo, 7 chibaletta. Joo, ei murskaavalla vaikeusasteella ei pystyisi ihan tällä lailla rynnimään, mutta nyt kun kerran pelataan tätä normaalia, niin pelataan sitten normaalisti. Oi, mikä pistole? Kyllä kelepaa. Pistole on suorastaan vessin veroinen. Noin, yhden laukauksen ihme. Mitä? Neitti pisti yhdellä nyrkin paukauksella tommosen mörssärin pakettiin. Mitä ihmettä? En osaa selittää. Ei sen noin pitäisi mennä. Mutta mitä snaippereita täällä on? Oho. Oi. Olisi pitänyt ottaa se falli vielä, kun pystyi. Nyt ollaan täällä snaipperien ristitulessa. Pistolekaan ei kyllä oikein oo hyvä. On pakko päästä nyt takaisin tonne ylös. Älkää snaipperit, tappako minua! Se falli tänne.
Ei, kun tänne on mennyt ovi kiinni. Ei! Se on nyt vaan selvittävä. Noitten Dragon Snipereitten kanssa. Toi pistole on kyllä, siinä ei oo kantamaa, eikä mossilla pysty tonne. Ei, ei hyvää päivää, nyt on kyllä, nyt meni vaikeaksi. Elena! No niin, täällä ei ole aivan jatkuvasti. Teiltä mä saan sen fallin. Ei mä kuolen! Kuolen! Ja no niin, sieltähän se tuli. Mä ajattelinkin jo, että... Se pitää se yksi ukko saada edes hengiltä, että saa jonkun muun aseen, kun nyt näin typerällä setupilla mentiin vahingossa. Tähtäisi niinku suoraan päähän. Noin. Oli yksi sniperi. Sitten toinen. Ja hyvinhän tällä pistoolillakin hoituu. Mitä ongelmaa? Miksi tein siitä niin vaikeaa? No. En osaa kyllä vastata tuohon. Mutta otetaan toi falli nyt tuosta varmuuden vuoksi, niin... Voi Dragon Sniperi olisi voinut kyllä tippua tänne. Jeff, my man! We better keep moving. He's hit. I'm okay. Let me see. Ai. Siellä on kyllä nyt... Alright, you're gonna be fine. Olisiko siellä tuota nouseva paksusuoli saanut osumaan? No, leave it. Mä ainakin ikävästi on siinä kohtaa. Mutta... Chloe ei haluaisi Jeffiä pelastaa, mutta minkäs teet, kun olemme sankareita. Nyt mennään eikä meinata. Keep moving! Pyssy löytyy, mutta tässä nyt kun pitää tätä kilpakosiaa kantaa, niin ei oo helppoa. Ja tässäkin melkein pitää tietää, mitä tässä tuleman pitää, koska tää on tämmöstä niin kuin väistely taktiikkaa ja tekniikkaa. Et jos et sä tiedä, mitä täältä tuleman pitää, niin voi olla, että siinä henki on höllässä. No niin, rouvat, hoitakaa homma kotiin. En minä pysty kaikkia tehdä. Suojelen tässä meidän kameramiestä. Ja dramaattinen sade vielä kruunaa tämän. Jo muutenkin dramaattisen. Uish! Siellä oli oikein... granaatiheittimistön mies. Ai. Siitä ajattelin jo, että se ajaa ohitte, mutta oikein peruutti tuohon vielä, että nyt räiskitään nämä kaverit tästä. Nyt otetaan lukua vähän tässä, jos pystytään. Maailma näyttää jo vähän kirkkaammalta. Ui, seuraava auto! Go!
hienosti. Come on, up the stairs. Hyvä Jeff. Oh, as ever, you think I'd known you longer, huh? Näin päästään ainakin no, en voi sanoa, että sisätilojen suojaan, mutta... Shit! It's all right, we can make that. Ainakin pois tuolta avoimilta kaduilta. We don't have a choice. Nate? Tuossa oli sen verran ukkoa tuossa tota niin, okay. You tried, but it's over. He can't tuolla kadulla, että tästä ei nyt taida olla ulos pääsyä. He is as good as dead already, and so are we if we don't go now. Then go. Yeah, nobody's stopping you. Ai, se on nyt valinnan paikka, Chloe. Tässä on nyt, Nathanikin on ihan selvästi valintansa tehnyt, että Eleanan ja Jeffin kanssa hän tässä nyt sitten joko tuota niin voittaa tai kaatuu. Lasarevitsin miehet Harry Flynnin johdolla. Get her out of here. She's hurt. Take her to the train. Saapuu paikalle. Unbelievable. You just can't help yourself, can you? I guess that makes us even. Not quite. Ja sieltä se itse Lasarovitsikin sitten saapuu. Mies on ilmeisesti johonakin vaiheessa ottanut tonne oikealle puolelle nassua jotakin tuota tulenpalavaa. Is Drake. Ja sen mitä edellisessä osassa näimme tästä äijästä, niin ei ollut kauhean kaunista, ja mitä Elena on puhunut tosiaan, että kidutusta ja kuolemaa on hänen harrastuksensa, niin ei tosiaan sen kauempaa Jeffiäkään mietitty, että no onneksi Drakeilla on nyt sentään jotain pelimerkkejä laittaa pöydälle, että kun tässä selvästi on tuota päässyt johtolankoja seurailemaan paljon paremmin kuin tota niin Harry koskaan, niin my shadow, you are the reporter who has been biting at my heels, you better pray that Lasarovitsi on selvästi ollut hyvin perillä siitä, että häntä on joku journalisti seuraillut tässä. On varmaan halunnutkin olla niin kuin virallisesti kuolleena, että hän saa sitten täällä rauhassa Shangri-Laata etsiä ja mitä hän sieltä sitten hakeekaan. Elenan mukaan Lasarovitsi ei varmaankaan ole rikkausten perässä, koska hänellä tosiaan sitä rahaa ja valtaa riittää jo valmiiksikin. Että se oli sitten kuoleman tuomio. Ei ollutkaan enää pelimerkkejä Nathanille. Beats working against him, love. So that's it, huh? Just gonna mow us down in cold blood? Looks that way, doesn't it? Get up. I said get up. Mutta onneksi Elena on tilanteen tasalla ja hommaa meille mahtavan tilaisuuden pakenemiseen. Se on nyt vaan siksakkia edestakaisin mennään, ettei oteta osumaa. Go. Elena, älä pysähdy! Ui! Ainakin kuuluu ääni vielä sieltä takaa, että ei oo aivan rouva vielä ruumiina. Ai että, tästä tuli oikein Uncharted 1:n vibat, kun Elena oli siellä tippumassa tuolta sieltä tuota niin riippusillalta. Ja Nathan hänet silloinkin sankarillisesti pelasti. Never better. You? Nothing I want here. Ai, pikkusen liian lämpimät hetket oli tässä nyt. Kun pariskuntahan ei tosiaan ole enää pariskunta. Sitä tässä nyt ei ole vielä kerrottu, että kumpi jätti kumman. Mutta omille teilleen he lähtivät kuitenkin. Nathan jatkoi
aarteiden metsästystä ja varkauden tietäjä. Ja Elena sitten halusi reportaasia. Elena olisi varmaan jo valmis lähtemään. Tämä on niin kuin päinvastoin kuin siinä ekassa Unchartedissa, että Elena halusi jäädä sinne saarelle silloin niitä espanjalaisten aarteita etsimään, kun taas Nathan olisi halunnut jo lähteä pois, niin nyt on sitten toisinpäin. Nathan haluaa lähteä Chloea pelastamaan. Lazarevich finds out she double-crossed him, you know what he'll do to her. Yeah, I've seen his handiwork. Then you know I don't really have much of a choice. Honor among thieves, huh? Among thieves, hän on myös tämän pelin alaviite lisänimi. Sure, hope you know what you're doing. I don't have the faintest idea. Ah, good to know that some things just never change. Okay, let's go. Mutta nyt kun tässä on hetken aikaa asiaa puitu, niin Elena sitten päättää myös jatkaa sitten seikkailua. He lähtevät junalla ilmeisestikin sitten sinne kohti sitä tuota. Wait here. You're everywhere, be careful. I always am. Sitä tuota Tiibetin tai tuota Himalajan vuoriston aluetta, josta toi mahdollisesti saattaisi löytyä toi reitti Shangri-Laahan. Meillähän ei ole nyt aseita tietenkään, kun tosiaan Lazarevich sen meiltä vei. Pitäisikö kuulkaas laittaa teille tämmönen lahaja tästä? Oi! Ei! Where's the water tower? Spread out! Hit them off! Oi! Oli tarkoitus ninjailla, mutta eihän ne näköjään suostuneet siihen. Otetaan sit tosta fassia. Ui! Siinä on tietty tommonen mörssärikin heti. Pitäis saada kypärä pois ja... Kypärä mieheltä pois ja... Niin edespäin, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty. Oi! Omat koirat purevat. Next. Headshot. Noni, se ei ole hetkeäkään liian aikaisin. Tähän me otetaan. Oi, kato. Tuollahan väläkähti joku. Got all those guys all by myself? Use the word impressed. Mossi. Ai että, pitäisikö toi falli vaan ottaa? No ei. Ei sellaista, missä on yksi paukku. Ei sentään. See anything? There's a fire escape up here, but I can't reach it. Joo, heti kun selvittiin tuosta dramaattisesta tilanteesta, niin toi säätilakin rupesi suosimaan. Tai ei ainakaan saada ihan niin kaatamalla kuin mitä äsken. Joo, aika hyvin täältä on kyllä noi siviilit saatu pois, että se on koko tää kaupunki, niin se on ihan täynnä pelkkiä noita... Pelkkiä näitä tota... Militaristi.
joko vastarintaliikkeen miehiä tai... Hei! Stand back. There we go. Try it now. Okay. No niin. Now I'm impressed. Voitko auttaa? Oh no. Hey, we got company. Jaha. Komiasti. Olisiko tuossakin propaani? Tynnöri. Tuleeko vielä? Huh! Ei kun ne ampuu nimenomaan tuolta toiselta puolelta. Mietinkin, että mitä ihmettä. Toivottavasti sinäkin, Elena, teet taas oman osuutesi, ettei minun tarvitse kaikkia tehdä. Rupee vähän paukkutilannekin näyttämään huonolta. Tai sitten ei. Nyt loppupa... Hei, hei! Tässähän saa loputtomat paukut näköjään. Ei hullumpaa, saa räiskiä sydämensä kyllyyrestä ja... paukkuja sen kun riittää. Hienosti, Nate. Olisikohan noilla vähän parempia aseita? Nyt tossa nyt on falli. Falli. Vähän lisää falli. Ui, Dragon Sniper. Kyllä, nyt on kunnollista. Näin se piti mennäkin. Granaatti. Joo. Ei hullumpa. Ja vielä salaisuus. Tai mikä aare nyt onkaan, niin... siihen kylkiäisiksi, niin... Oliko sullakin sniperi? Eikö sulla on vaan... sulla on vaan jotain muuta. Vitsi, että säikähärin. Nice, we're at the water tower. Yeah, we made it. Right, stay low. No joo. Oh. So you got a plan B? I'm working on it. Eli junan kyytiin pitäisi nyt päästä. Siellä on ilmeisesti tota Chloe ja Harry ei olekaan niin hyvää pataa mitä ajattelis. No. Okay. They're about to take this show on the road, so we're gonna have to move fast. Now I'm going down there alone. No, Nate. Wait, just listen. You never listen. Meanwhile, you never listen. Näin niinku itsekin kun on tota niin parisuhteessa ollut jo tuota niin tätä kuvatessa 13 vuotta niin muista, että joskus on ollut puhetta, että jos niin kuin juttelee asioista emännän kanssa, niin ei jos haluaa olla rakentava keskusteluissaan, niin ei koskaan saa sanoa sillä lailla, että sä et koskaan, tai sä aina, se ei tota niin johda mihinkään hyvään, että kun tommonen oikein kunnon syyllistys päällä, niin. I love the smell of train yards in the morning. A treasure! Jöttää. Rahan tulo ei voi estää, kun monin peli dollarit vilikkuu silmissä suorastaan. No niin. Tulee oikein flashbacki tuosta Half-Life 2 lopusta. Että tässä on niinku... Toki sekin on se helikopterin kanssa ammuskelu, niin sekin oli vähän tuommoista Half-Lifea, vaikka siinä puhuinkin tuosta. Voi että, ota kiinni, no älä ota.
Ihme kun ei kuollu. Unchartedissa on, se on just tämä, että ne hypyt, mitkä sen on tarkoitus päästä, niin voi olla, että sitten sä teet jonkun semmoisen hypyn, mitä ei ole tarkoitus tehdä, niin se onkin niin, että tää laskee sen niin, että sä kuolit, tää peli, että se on vähän semmonen joskus tämä Uncharted ja tätä tasoloikkaamista sä et voi, oho, näittekö, tuolla vilikkuu. Treasure. Niin. Täältä ainakin jos tippuu, niin kuolee. Se on ihan varma. Hoi! Hienosti. No niin, missäs olen ennemmin nähnyt tällaisia junan penkkejä? Ei vaan olisi ollut siinä esinäytöksessä. No niin, se siitä hienotunteisuudesta. Elena on tosissaan hakemassa tuota pakoautoa. Ja me täällä sitten tuota ruvetaan esittelemään Dragon Sniperin tehoa. Hui! Kato. Sähän tulit mukavan likelle siihen. Voi räiskiä mikä kerki. Ui, pystolekin. Aivan vain. Snipperi. Noi! Noin. Sieltä seuraava sniperi. Noin. Next. Granaatti. Ei osunut. Vieläkin on sniperi. Ei. Siitä. Ja. Siitä. Noin. Ei. Mitä ihmettä? Pikkusen tollasen minigani-ukkoja. Olisiko täällä lisää Dragon Sniperia minulle? Epäilen. Oi, sieltähän tulee Elena pelastava. Pelastava enkeli saapui paikalle. Plan C? Yeah, floor it. What? I'm getting on that train. What are you, crazy? Just get me close enough to jump. Ja vähän lisää Tomb Raideria peliin. Joka taas on tainnut Indiana Jonesista. Joka taas on sitten länkkäreistä ja muista siis. Sehän on ihan selvää, että tuota... So, how do you plan on getting her off that speeding train? Junan kyyttiin on ihan tuosta nuo vaan helppo hypätä kesken ajon tai hevosratsastuksen. Se kuuluu tämmöseen haudanryöstö-aarteenmetsästysseikkailuun tämmönen juna-episodi. Sinne jäi Elena. Toivotetaan hänelle onnea matkaan. Chapter 13. Locomotion. Ja kyllä kieltämättä ikäviä muistoja kyllä näistä tällaisista
junakentistä, missä niin kuin, erityisesti just joku Star Wars Shadows of the Empire, missä tota, toi junan liikkeet, niin ne vaikeutti näitä hyppyjä aivan tota kohtuuttomasti, että hyppäsit helposti vinoon silloin, kun tuota... En varmasti vaihda tätä sniper-raiffelia pois, nyt kun on saanut sen itselleni. Näin se vaan on nähty. Vielä hyppää rotkoon! Rotkoon tosiaan, kun... Minulla on pistoleja, Dragon Sniper, niin aivan mahtavaa oikeesti. Tästä tulee ukkeli tulee tosta vierestä kurkkimaan, niin sen vaan räiskäistä tuosta. Sen kummemmitta. Kommervenkeitta! No? Tuleeko sieltä ketään? Tulee näköjään. Olisi niin helppo Dragon Sniperilla tuosta tykittää, mutta... Ei tämäkään hirveän vaikea ottaa pistoleen käyttäminen. Se olisi mossi, mutta... Oh! Minä hänen Dragon Sniperia pois anna. Yeah, siinä oli oikein kunnon Smackdownia. Smackdownia. Oi veljet. Miten käy? Selvisin. Tarkasti. Noin, tuleeko vielä? Tietenkin. Tää heiluu niin hemaasevasti tämä juna, että... Hei, tuutteko te tänne ollenkaan? Tuutte näköjään. Ei hullumpaa. Otetaan tästä perän jälkeen kaikki käsittelyyn. Tuu! Järjestyksessä vaan! Jättä, mites tästä nyt selvitään sitten? Tuolla on tollanen... tykittäjä. Tästä on Tehdäänkö näin, että hypätään tonne ulkopuolelle ja pääsee täältä katolle. Mieluummin katolle, kun tuolla on tota... tällainen kauhia tykkitorni, niin... Oi että, mitä ninjailua. Vaikka itse sanonkin! Juokse! Kiitos. Oi. Selvisi. Vielä toistaiseksi. Mutta katsotaan, selviääkö nämä äijät. Siellä on tulossa noita tarkistuspisteitä, vai mitä nämä on nämä haitaukset tässä, niin... Tuleeko lisääkin? Tulee. Mennäs tänne. Ui oloko. Onko täällä mitään? Onhan täällä. Kosolti. Aarteiden per... Oho. Ei meinaa uskaltaa hypätä, kun pelkää, että tämä... Ei jää myös sinne! Joo, niin kuin sanottu, niin ei meinaa uskaltaa hypätä saatika nousta tonne ylös, kun tuota, niin siinä voi käydä kylmät. Tank? How do they need a tank? Niin, nyt päästään näihin tota sivuvaloihin. Onneksi saatiin tommonen niinku perehdytys, että miten tällaisessa tankkerivaunussa pitää roikkua niin, että käydään aina tuolla ylhäällä apinoimassa, kiipeilemässä ja sitten
sitten vasta liikutaan. Oi, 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 oi. Kiipeän neit. Okei. Nyt vois käyttää Dragon Sniperia, jos haluais. Mutta pistolee on aivan, aivan tarpeeksi hyvä. No en tiedä, pitäisikö tosta yksi Dragon's niputus? Mitä ihmettä, miten sä selvisit siitä? Kysy vaan. Nyt on enää 4 paukkua Dragonia. Sitäkään kun ei vissiin oikeastaan pitäisi edes olla tässä chapterissa mukana. Ui! Shit, what's that noise? On näitä helikoptereita. Helikoptereita on ihan tarpeeksi nähty. Oi. Ei! Mennään tänne suojaan. Paha tilanne. Siellä on helikopteri ja nyt tulee vielä sitten uppoa tolla siivolla, niin... Onneksi ne vaan rynnii päälle, eikä sen kummempaa, niin... Ei! Note to self. Älä nosta päätäsi siinä kohtaa, kun... Toi helipopperi ampuu. Että ton voi kyllä ampua sniperilla, jos haluaa ton ukkelin tuolta, mutta... Mutta varovasti pitää olla! Varovasti, kun ei katso yhtään eteensä edes, että mitä täällä tapahtuu. No, sieltä taitaa taas lähteä vaunu alta pois. Niin, sieltä tulee taas rynnimällä porukkaa. Rynnimällä paras. Sehän olemme todenneet tässä jo matkan varrella. Näinhän se menee. Noni, nostapa pääs. Stolee! Mitäs teet nojaaletta siellä? Sitten taas ranua. Oikein. Huu! Kappas RPG sieltä. Nyt kuule. Ai. Pääsisin ampumaväliin, niin homma onnistuis, mutta kun... Tuttu. Hähähähä! Ei, Dragon Sniperi. Jäikö se sinne? Minähän otan sen mukaan, vaikka mikä olisi. Go! Mene! Ihanasti. Oi. Thank God for Tunnels. Ja näin pääsemme Tunnel Vision chapterin, ja tästä on hyvä jatkaa seuraavalla kerralla. Olipahan menoa ja meininkiä ja sen semmoista. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on moi!